sille menen narriin. Suvi Niin. ei sattuis ole syötävää. No niitä Milky Waytä. Voit antaa mulle yhden. Sun pitäis hakea kaapista. Ok. Oota, mä annan kohta sulle avaimet. Vätäpälä, kyllä sä pystyt siihen, sä teit sen kerran, sä teit sen Mä nytkin. sanoin, että maijua. Mä sitten maijua vettä. Siellä mun kaapissa on myös pullo, jossa on vettä, saat tuoda senkin mukaan. Ei, on noista häkää. Joo, mä dikkaan näistä tolpista.